Berliinissä Guggenheim-museo sijaitsee kaupungin parhaalla paikalla Unter den Lindenillä, Saksan suurimman pankin, Deutsche Bankin, omistamassa talossa. Näyttelytila on 510 neliötä. Vuodessa pidetään 3-4 erikoisnäyttelyä, perusnäyttelyä ei ole. Found in Translation-näyttelyssä 9 taiteilijaa pohtii kielen ja kääntämisen suhdetta. Berliinin Guggenheim-museo on yksi kaupungin noin 160 museosta. Täällä kävi viime vuonna noin 140 000 ihmistä. Kaiken kaikkiaan Berliinin museoissa vieraili viime vuonna yli 13 miljoonaa ihmistä. Berliini on suurkaupunki, jossa asuu 3,5 miljoonaa asukasta ja turistia käy vuosittain yli 10 miljoonaa.